Nähdään, että täällä on näin paljon porukkaa nyt jo, että varttia vaille 11, kun mä olin tässä, niin täällä oli vissiin 4 Volvoa, niin mä ajattelin, että voi helvetti, että näinkö tässä nyt sitten käy, mutta hyvinhän tässä nyt kävi sitten, että me laskettiin, Timppa laski tossa, että tässä on 132 ruutua niin kuin ton Tuning Studion ruutujen tällä puolella ja rupeaa olemaan ruudut aika lähellä täynnä ja ollaan jo tolla puolella, että nyt jo tässä kohtaa varmaan voi sanoa, että eniten autoja, mitä koskaan on ollut. Ei oo, 100 on aika lähellä. On niin paljon tyhjiä paikkoja välissä. Okei, no, mutta sitten ei olla vielä menty ihan ennätys. Mitä oli 114 oli 2 vuotta. Jotakin semmoista. No mut ehtii vielä. Se on ylitetty jo varmaan ihan sille. Joo, valitettavasti Jerry, eli itse pääpiru, ei päässyt tänään paikalle, niin me muut ylläpitolaiset yritetään korvata sitten Jerryn suuri ego parhaamme mukaan, mutta me ei varmaan ihan onnistuta siinä, mutta yritetään kaikkemme. Ei muuta kuin kierretään täällä ja katellaan ja ihmetellään autoja ja jutellaan mahdollisimman paljon keskenään, että tunnetaan toisiamme vielä paremmin sitten, kun haukutaan toisiamme sitten siellä Landian puolella. Ja meillä on vähän kisaa niin kuin kuuluu asiaan, niin meillähän on aina ollut köydenvetokilpailu, etuveto vastaa takaveto ja sehän on selvää, että se on tänäkin vuonna. Mutta nyt uutena urheilulajina, kun viimeksi 2 vuotta sitten tämä lohkonkantokisa, niin osoittautui vähän liian yksinkertaiseksi, kun ei muista kuka nyt oli, joka meinasi niin kuin kyllästyttää yleisö, kun kantoi 15 minuuttia sitä lohkoa ympäriinsä. Niin nyt pantiin vähän lisää haastetta, niin nyt meillä seisoo lankun hieno remmiahdettu Volvo tuolla, mitkä on köytetty köysi kiinni jo. Ja nyt kiskotaan sitten sitä ja pannaan tossa sitten, kun aloitetaan, niin maaliviiva ja sitten toisessa päässä on loppu ja sitten otetaan aikaa ja nopein voittaa. Mikä on vaihe päällä? Katsotaan vähän hauiksen koko, että jos on hirveä haba, niin vedetään vähän käsijarrua sitten päälle.
Ja tota, niin köyttä vedetään sitten vähän myöhemmin. Me todennäköisesti saadaan yksi polttari vieras tänne tota, niin tosta noin puolen tunnin päästä, niin se saa kunnian aloittaa sitten tuon meidän köydenvetokilpailun. Ja meillä on täällä tota, niin spesiaali vieras Unistudio, joka on myös tukemassa tätä Landian toimintaa ja tarjoaa hyviä tarjouksia teille. Vierailkaa kaikki, mitä pojilla on siellä tarjottavaa. Ja meillä on täällä sitten Meetin hienoin Volvo-äänestys. Äänestyslipukkeet löytyy tuolta Tuningstudion pisteestä. Rekisterinumerolla äänestetään. Hienoin Volvo saa sitten pienen pytyn mukaansa täältä kotia. Jos Paavo haluaa sanoa Tuningstudion puolesta jotain, niin tervetuloa. Täytyy sanoa, että kun meillä kävi sillä tavalla, että kolme ensimmäistä miehitystä, mitkä tähän tapahtumaan oli määrätty, joutui kaikki eri syystä jäämään kotiin, niin mä aamulla mietin, että kannattaakohan lähteä. Ja tota, kyllä mä nyt näen, että kyllä todella kannatti lähteä. Tota, nastaa nähdä näin paljon autoharrastajia yhdessä paikassa yhden automerkillä. Tota, meidän Tuningstudiolla ja varaosavarastolla on tapana aina antaa lupauksia. Mä vedän tässä muutaman lupauksen, että pääsette sitten katsoa, että ollaanko me niin kovin jätkä, että pystytään pitämään ne. Eli tota, meillä on todennäköisesti Suomen isoin valikoima alustasarjoja autoihin. Väitän, että meillä on Suomen isoin valikoima jarrulevyjä, performance-jarrulevyjä autoihin. Ja mä väitän, että semmoista autoa ei ole tehtykään, mihin me pystytään tekemään jousitusta. Ja meillä on sellainen kaveri, mikä niitä parhaillaan on Englannissa opiskelemassa, ja meillä on myös valmistaja, mikä tekee ne komponentit. Ja uutena juttuna, mikä ei ole vielä julkista, niin on se, että meille tulee varaosat. Jos te tarvitsette yhden komponentin, niin ei kannata kysyä meiltä, mutta jos teillä on koneremontti tai alustaremontti kokonaisena, sitten kannattaa kysyä, niin nähdään, että mihin me pystytään, koska meidän takana ei ole suomalaisia tukkureita, vaan valmistajat maailmalla suoraan. Eikä tärkein asia, me ei myydä halpis, non-brand eikä harakiritavaraa ollenkaan. Sen saa hoitaa muut. Tota, jos myydään kannatiivista, sen pitää olla sellainen, että voitte luottaa siihen. Meillä pelaa takuut auringon tarkkuudella, sen voi luvata kanssa. Tota, mitä isompi ongelma, sitä parempi haaste meille. Kysykää mahdottomia, me koitetaan hoitaa ne kaikki. Mun nimi on Paavo Mäkinen, mä oon Tuningstudion vetäjä ja meitä on 8 ukkoa toimistollamme Lempäälässä, jotka pelkästään suunnittelee näitä palikoita ja maailmalla parikymmentä tavarantoimittajaa, mitkä tekee suoraan tavaran meidän speksien mukaan, eli siis teidän tarpeenne mukaan. Olkaa hyvä ja kysykää. Me tehdään kaikki, mitä me osataan. Siitä, että mä seison tässä, saa syyttää tätä miestä. Se tuli yhtenä päivänä ovesta sisään lähtenyt pois, ennen kuin mä lupasin tulla tänne. Tota, tää oli ihan nastaa nähdä, että tää on niinku tällainen. Hei, antakaa aplodit itsellenne. Sen verran hei vielä sanon, että käyttäkää kaikki tilaisuutta hyväksi ja käykää tämän hinausauton tuolla puolella katsomassa tuota valkoista 240 ratavolvoa. Se on sen verran ainutlaatuinen tapaus, kun se on esillä. Se ei ole ollut useisiin vuosiin missään esillä. Se on Leipzigin vanha rata-auto. Sitä kannattaa käydä katsomassa. Sitä ei ihan joka päivä näe tuommoista vekotinta. Mä oon puolitoista videolla. Hyvä, ota toinen postiin lisää. Ei muuta kuin hauskaa päivää.